Mieleni on hento taimivaan. En vielä ole valmis puutarhaan. Tarvitsen lämpölampusta voimaa, jatkuvaa huoltoa, lempeää hoivaa. Puhukaa minulle hellästi. Vaihtakaa vettä useasti. Nyppikää empimättä kuihtunut oksa, älkää hetkeksikään jättäkö ravinnotta. Tarvitsen valoisan paikan ja vierelle rakkaan. Paikan, josta myrskyä juosta voi turvaan. Ja sitten, kun kevät on luonamme, viekää minut silloin vihreälle kirkkomaalle. Siellä kauniina kesäisenä hetkenä nautin pehmeästä, suloisesta helteestä. Lasken varjeni suojaksi haudan, kauneimman sävelen muistolles laulan. Silloin olen elinvoimainen puu, joka puolimatkaan vastaan sua kurottuu.